Linnan apteekki perustettiin 1919 Linnankadulle. Ja sieltä apteekkari Markku Knuutila, joka on minun edeltäjä, niin siirsi sen Kauppiaskadulle 2001. Tänne apteekkiin on helppo tulla rollaattorilla, pyörätuolilla, lastenvaunuilla. Aloitin tosiaan apteekkarina täällä 2015 marraskuussa ja sen jälkeen tutustuin apteekkiin ja asiakaskuntaan ja aloin miettiä jo silloin uudistuksia. Tämän 2017 vuoden aikana Linnan apteekki on modernisoitu ja uudistunut merkittävästi. Suurin uudistus oli tämän lääkerobotin eli varastoautomaatin hankinta. Se yksinkertaistaa apteekin prosesseja ja nopeuttaa asiakaspalvelua ja asiakaspalvelun laatu paranee, samoin kuin lääketurvallisuus paranee. Sairaan lapsen kanssa asioiminen apteekissa ei ole koskaan varmaan helppo asia. Siksi olemme panostaneet lasten leikkitilaan.